Yksi marjojen ystävä tässä, terve. Sitä vaan tulin tähän kertomaan, että melkein hännälleni pyllähti, kun kävin tuossa suolla männäviikolla katsomassa, joko marjat olis kypsiä. No olihan ne! Siitäpä tulikin mieleeni, että olis kyllä jatkossakin ihan mahtavaa käydä suolla. Tiesitkö sä muuten, että te ihmiset poimitte vuosittain 65 000 kiloa marjoja soilta ja metsistä? Ja joka toinen teikäläisistä käy marjassa. Sunkin on hyvä tietää, että suot on tällä hetkellä vähän huonossa jamassa. Se johtuu muun muassa siitä, että niiden kosteustasapaino on häiriintynyt ojitusten takia. Jos suot palautetaan lähemmäs luonnontilaa, vaikka tukkimalla ojia, voidaan jatkossakin nauttia näistä hyvistä marjasaalista ja retkimaastoista. Milloinkas niitä hilloja ja karpaloita ja vaikka mitä marjoja löytyy? Ja mistä? Katoppa linkistä lisää. Aineiston tuottamiseen on saatu Euroopan unionin LIFE-rahoitusta. Aineiston sisältö heijastelee sen tekijöiden näkemyksiä, eikä Euroopan komissio ole vastuussa aineiston sisältämien tietojen käytöstä.